Moi kaikille, jotka seurailee tätä mun Snappi-kanavaa. Mut muuten löytää kaikista muistakin somekanavista Pauliina Makela-tunnuksella. Mä asun Lempäälässä ja mä oon sosiaalisen median ja viestintäalan kouluttaja. Mulla on oma yritys nimeltä Kinda Oy. Sä olet aivan tavallinen nainen menossa kotiin. Tässä vuosien varrella on tullut saatua muutamia lempinimiä, muun muassa sosiaalisen median kiltteyden lähettiläs sekä Suomen ensimmäinen Twitter-kuningatar. Mä oon toiminut työelämässä jo 20 vuotta ja yrittäjänä 6 vuotta ja mulla on 3 poikaa. Sosiaalinen media, viestintä, digitalisaatio ja myös mediakasvatus on alueita, joista mä pidän koulutuksia. Mä oon naimisissa K-talon eli Antti Keskitalon kanssa ja meillä on 2 kissaa, Väinö ja Osmo, jotka vilahtelee mun snäpeissä usein. Jenni Pupulandia puhuu rintaliivittömyyden puolesta. Free the nipples on ihan samaa mieltä. Ei niitä aina tarvita, niitä rintsikoita. Snapchatissa näkee monta kertaa sen, että YT on yhtä kuin YouTube. Mutta mulle se tarkoittaa YT-neuvotteluja. Heitetäänpä perjantain kunniaksi haastetta peliin, eli mitä et ole koskaan tehnyt elämäsi aikana? Oma vastaukseni on, että en ole koskaan elämäni aikana nukkunut teltassa. En ole koskaan ottanut tatuointia. How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your Fly me to the moon, let me play among the Se stars. siitä taidepläjäyksestä. Nyt mä lähden sukulaislapsen synttäreille. Ensin lahjan ostoon Ideaparkkiin. Matkalla Tampereelle Pokemon-jahtiin. Nyt tulee asiaa Pokemon Go-pelistä. Nimittäin se on koukuttanut mut todella paljon ja saanut liikkumaan. Mä aloitin pelaamisen viime tiistaina, eli nyt on viikko kulunut, ja mä oon kävellyt ja vähän pyöräillyt yhteensä 60 kilometriä. Mä siis jahtaan Pokemoneja ja juoksen pitkin kyliä Lempäälässä ja Tampereella. Mä en ole ikinä kävellyt näin paljon lyhyessä ajassa. Mä oon saanut 7 päivän aikana yli 50 erilaista Pokemonia ja yhteensä yli 330 Pokemonia napattua. Parhaimpina päivinä mä oon kävellyt jopa yli 14 kilometriä, itse asiassa 2 päivänä peräkkäin. 14 kilometriä, se on hurja määrä mulle. Kunto kasvaa kohisten, mä oon jopa vähän ruskettunut, mitä tosi harvoin tapahtuu. Ja tää on tosi hauskaa. Kaikki vaan mukaan, mä oon sitä mieltä. Mä oon tällä hetkellä nyt tasolla 15 Pokemon Go-pelissä. Milläs tasolla te ootte? Kertokaas. Tää on muuten mun lempifiltteri, jos ette ole vielä huomannut. Mutta piti sanoa vielä Pokemon Go-pelistä, että vertaistukiryhmiä löytyy Facebookista. Kun pistää hakusanaksi Facebookiin Pokemon Go ja sit perään kirjoittaa joko Suomi tai seniorit tai paikkakunnan nimen, niin löytyy tosi paljon erilaisia ryhmiä, menkää mukaan niin. Näin se homma etenee. Perhe lähti kiipeilee ja mä oon täällä jossain keskellä jotain ryteikköä jollain kiviaidalla. Täällä ollaan Pokemon Go-jahdissa. Nyt alkaa valmistautuminen illan bileisiin, nimittäin tänään mun äiti täyttää 70V ja me mennään sitä juhlimaan Tampereelle. Nyt on kova yritys saada kiharat päähän papiljottien avulla. Huomenta kaikille. Nyt ollaan matkalla Kangasalle. Eli siellä on Learn to Play-pelitapahtuma tänään ja siellä paikalla olen puhumassa. No niin, kotona ollaan. Kangasalan pelitapahtuma on takana. Pidin siellä puheenvuoron ja live-raportoin lähinnä Periskopella. Nyt lepoo.
Uusi päivä ja uudet kujeet. Tänään lähdetään Ikaalisiin kaverin mökille viettämään ihanaa kesäpäivää. Ihanaa päivää kaikille. Moi! Mä oon Taivassalossa Helsingin rannassa kävelyllä ja täällähän tuli vastaan metsässä mua peura. Tonne se juoksi tonne metsään. Mä innostun tosi usein kaikista uusista jutuista ja varmaan olette huomannut, että viimeisin villitys on ollut Pokemon Go-peli, jota on tullut pelattua aika paljon. Kalenterikarju pohdiskeli omissa snäpeissään, että pitäisikö hän lopeta snäppääminen. Mä vasta oikeastaan on innostumassa tästä. Esa Miettinen on muuten yksi mun kestosuosikeista täällä Snapchatissa. Snapchat on myös tuonut mulle uusia kavereita, eli mä voin heistä 3 suositella. Anja, Juusoa ja Katia. Seuratkaa heitä. Ai koskahan tapaan muita kaltaisia. Uusi päivä ja uudet kujet.